No, tultiin himaa ja sumppaa ja sumppana toimii Pallit presidentti Tumma Paahto. Joo, pari tuntia meni tuolla kattarilla eikä mennyt läpi ees, ja nyt sit viedään taas uudestaan autoa huoltoa, ottaa just tätä autohommaa. Joo, sumppa saa siinä vähän jäähtyä ja sitten siinä on huomenna viineriä. No, tiistaista kauppakassia ja täys maitoa pari, valio marjapommi jukurttia pari, arla edam juustoa, kotimaista naudan jauhelihaa 10%, jalosta italian pata, grillimakkaraa. Sitten oli Vaasa tullut jotain uutta kauraleipää testinkiin. Sitten vähän riisipiirakkaa, iso boksi mummon muussia, tonnikala öljyssä. Kivikylän liha vyörykkää, punaisalaattia, rusinaa, flowbandi, samurai soossi, pari bissää, toffee duo, supersalmiakki, purkkaa, natitahnaa, ristorante, salami pizza, mummon maalaispottuu, sitten muutama sipuli ja sitten siivoukseen kloriittia. Tuo oli alle euron muistaakseni. Sitten Minnille noin pakolliset lihamuonat ja hiekat ja tomattia. Joo. Uhu, kun maistuu kahvi hyvälle taas. Joo. Nyt tässä on niin puhkeet, pitää lopetella ja iskeä sälät kaappiin ja alkaa illanviettoa. Ja eikä siinä muut, niin oikein hyvää viikkoa taas kaikille ja se on moro.